Mikä sut sai hakeutumaan tähän maataloustieteiden koulutusalalle? No mä hain Helsingin yliopistoon opiskelemaan maataloustieteitä sen takia, että suomalainen ruoka ja suomalaisen maaseudun elinvoimaisuus on mulle tosi tärkeä asia. Ja mä haluan olla turvaamassa tulevaisuudessa niiden olemassaolon. Mä haluan taata, että suomalaisille maanviljelijöille on parhaat mahdolliset lähtökohdat heidän ammattinsa harjoittamiseen. Ja tämän takia mä sit hain tänne opiskelemaan ja erikoistun maatalousekonomiaan. No se kuulostaa siltä, että sä oot ainakin sitten oikealla alalla. Joo. Kiva kuulla. Entäs sä? Miten sä päädyit tänne alalle? No mun urapolku nyt on ollut vähän monipolvinen. Yliopisto on mulle aina ollut tosi tärkeä ja tässä koulutusalassa inspiroi se, että ollaan tosi niin kuin keskeisten asioiden kanssa tekemisissä. Että niin kuin sanoit, niin suomalainen ruoantuotanto ja sen turvaaminen, se on tosi tärkeää ja sen kehittäminen. Ja myös sitten ympäristöasiat, jotka meillä on mukana koko koulutuksessa, niin nekin on tärkeitä niin kuin ihan koko elämän kannalta. Joo, ehdottomasti. Niin. Ja mulle tosi tärkeää on myös se, että alkutuotanto otetaan huomioon tulevaisuudessa näissä ilmastokysymyksissä, koska maatalouden kannattavuudella ei ole varaa enää kärsiä enempää. Joten on tosi tärkeää, että meidän alalla opiskellaan näitä asioita, että me voidaan sit olla ottamassa huomioon nämä kannattavuuskysymykset siinä ilmastoasioissa. Joo, hyvä pointti. No sitten sekin, mikä mun mielestä tässä on innostavaa tässä maataloustieteiden koulutuksessa, on se, että tämä on tosi monipuolista, että voi olla painottaa koulutusta tai opintoja erikoistua talouspuoleen tai eläimiin tai teknologiaan, maaperään, kasveihin ihan sen mukaan sitten myös, mikä kutakin opiskelija itseään kiinnostaa. Ja toisaalta sitten työmarkkinatkin tarvii erilaisia osaajia. Joo, ehdottomasti. Että itselläkin maatalousekonomiassa kiinnosti nimenomaan se, että siinä pääaineessa voi opiskella sekä maatalouspolitiikkaa että myös liiketaloutta, jotka on mulle kanssa tosi mielenkiinnon kohteita. Hei Netta, miksi sä hait Viikkiin opiskelemaan maataloustieteitä? Mä hain Viikkiin opiskelemaan, koska mä olin todella kiinnostunut siitä, kuinka me saadaan meidän maataloustuotanto ja varsinkin kotieläintuotanto vastaamaan meidän koko ajan muuttuvan yhteiskunnan tarpeita. Ja myös sen takia, koska mä koen, että tällä alalla on todella laajat työllistymismahdollisuudet. Wow, sulla oli tosi hyvin perusteltu syy. Mä päädyin maataloustieteitä opiskelemaan, kun mä en oikein lukiossa tiennyt, mihin mä lähtisin. Mua kiinnosti luonnontieteet, mutta samalla myös talous- ja yhteiskuntatieteet. Ja täällä ne yhdisty tosi miellyttävällä tavalla. On hirveän mielenkiintoista opiskella sitä, miten luonnontieteiden reunaehdoilla tuotetaan aina ajankohtaista ruokaa. Mm. Ja miten se ruoka vaikuttaa meidän talouspolitiikkaan ja maailmanpolitiikkaan. Joo, me on myös kiinnostunut siitä, että meidän tämä ala on jatkuvasti ajankohtainen, koska koko ajan joudutaan taistelemaan sen kanssa, että kuinka me saadaan sovellutettua meidän pohjoiset viljelyolosuhteet ja saataisiin vielä kehitettyä meidän tuotantoa sillä tavalla, että se olisi koko ajan kestävämpää ja ekologisempaa täällä, missä olosuhteet ei ole todellakaan samanlaiset niin kuin Keski-Euroopassa tai muissa lämpimissä maissa, mutta samalla meidän pitäisi koko ajan pystyä turvaamaan meidän omaa ruokaturvaa. Jep, mua kiinnostaa myös toi ruokaturvatekijät ja kestävyysnäkökulma, ja sen takia mä vähän päädyinkin lukemaan pääaineena maatalousekonomiaa. Viljelijä on hirveän vaikea olla vihreä, jos tili on punaisella, joten meidän on löydettävä ne taloudelliset ja poliittiset keinot, joilla me voidaan kannustaa meidän tuottajia toimimaan kestävästi ja ekologisella tavalla. Hei, olen Hanna-Riitta Kymäläinen, maataloustieteinen kandiohjelman johtaja. Kerron tässä vähän meidän koulutusohjelmasta. Maataloustieteen kandiohjelmassa ratkotaan tärkeitä kysymyksiä, esimerkiksi haasteita liittyen ilmastonmuutokseen tai käytetään uusinta tietoa ja teknologiaa kestävän maataloustuotannon kehittämiseen sekä kasvintuotannon että kotieläintuotannon. Ja myös meillä on mahdollista vaikka miettiä sitä, miten automaatiota ja biotekniikkaa voitaisiin hyödyntää ruoantuotannossa ja vaikkapa sitten energiantuotannossa. Meillä opiskellaan kasveja, maaperää ja ympäristöä, teknologiaa, eläimiä ja taloutta. Eli meidän koulutusohjelma on monipuolinen. Mitä meillä sitten voi oppia, mitä osaat, kun valmistut meiltä? Tunnet maatalous- ja puutarhatuotantoa
laaja-alaisesti, niin kuin laaja-alaisissa kandiohjelmissa nykyään on tavoitteenakin. Osaat soveltaa perustieteitä, tässä tapauksessa etenkin luonnontieteitä, mutta myös taloustieteitä ja teknologiaa maataloustieteiden kysymyksiin. Ja ympäristönäkökulmasta se on mukana kaikessa. Osaat arvioida tuotannon kestävyyttä ja vaikuttaa sen kehittymiseen myös tulevaisuudessa. No sitten tämmöisiä yleisempiä akateemisia taitoja, jotka ovat meilläkin tosi keskeisiä, niin kuin yleensä yliopistossa. Osaat tulkita ja arvioida tietoa ja ajatella kriittisesti. Siihen sitä harjoitellaan kautta koko meidän opintojen. Toisaalta tarvitaan myös sitten niin sanottuja työelämätaitoja, esimerkiksi yhteistyökykyä ja projektityöskentelytaitoja, tiimityöskentelytaitoja, ja näitäkin harjoitellaan meidän opinnoissa ihan monien kurssien yhteydessä, mutta meillä on myös erityisiä kursseja sitten näille asioille. Ja yhtä lailla tärkeitä taitoja työelämän kannalta ovat kielitaito, viestintä ja esiintymistaidot. Tosiaan, vaikka meidän koulutusohjelma on laaja-alainen, jokainen opiskelija perehtyy maatalousalan kokonaisuuteen ja puutarhatuotannon kokonaisuuteen, niin meillä voit myös erikoistua viiteen eri opintosuunnan moduuliin, ja näin voit sitten suuntautua itseäsi kiinnostavalla tavalla, ja tosiaan myös työmarkkinoilla tarvitaan eri lailla profiloituvia opiskelijoita ja valmistuvia. Ja meidän opintosuunnan moduulit ovat agroteknologia, kasvintuotantotieteet, kotieläintiede, maaperä- ja ympäristötiede sekä maatalousekonomia. Ja niin kuin nämä opintosuunnan moduulitkin edustavat tämmöistä laajaa näkökulmaa ja monipuolisuutta, niinpä sitten myös kouluaineista, erilaisista kouluaineista on meille hyötyä. Pohjaa saat lukioaineista luonnontieteistä, kuten biologiasta, fysiikasta, kemiasta, matematiikasta ja maantieteestä, mutta myös yhteiskuntaopista ja historiasta, ja kaikessa on hyötyä äidinkielen osaamisesta. Mihin sitten meiltä valmistutaan ja työllistytään? Työpaikkojen kenttä on aika laaja. Esimerkkejä ovat esimerkiksi ministeriöt ja muut asiantuntijaorganisaatiot sekä kotimaassa että kansainvälisesti. Tutkimuslaitokset ja koulutusorganisaatiot, yliopistot ja esimerkiksi luonnonvarakeskus vaikkapa. Teollisuuteen myös työllistyy moni ja yksityisiin yrityksiin, ihan omaan yritykseenkin myös. Monet toimivat asiantuntijoina, tuotekehitys- tai laatupäälliköinä. Osa suuntautuu sitten opintojen ja jatko-opintojen myötä tutkimukseen ja myös opettajaksi alan koulutuslaitoksiin, oppilaitoksiin saa meiltä hyvän pohjan. Jotkut valmistuvat toimivat valvontaviranomaisina, yrittäjinä, tarkastajina. Eli tosiaan tämä kenttä on varsin laaja, vaihtoehdot ovat moninaiset ja meiltä myös työllistytään hyvin. Se on yksi valttikortti tässä koulutuksessa. No, myös opiskelutavat ja muodot ovat monipuolisia ja tässä niistä sitten joitakin esimerkkejä. On tietenkin ihan perinteisiä luentoja, mutta sen lisäksi paljon sellaisia aktiivista toimintaa sisältäviä kursseja, ja nykyään toki luennoillakin on sitten paljon vuorovaikutusta. On erikseen laboratoriokursseja tai kurssien osana laboratoriotöitä, pidetään seminaareja, on erilaisia harjoituksia luokissa tai laboratoriossa tai kotonakin tehtäviä, työskennellään pienryhmissä, on toki kotitehtäviä laskuista lähtien, mutta monta muutakin lajia. Tehdään projektitöitä tiimeissä, ryhmissä. On erilaisia tenttejä. Tentit voivat olla ihan perinteisiä paperitenttejä, mutta nykyään mitä enenevässä määrin sitten on näitä sähköisiä tenttejä ja kotitenttejä, tämmöisiä vaihtoehtoisia tenttimuotoja. Meillä on verkkokursseja ja tenttien sijasta saatetaan kirjoittaa vaikka oppimispäiväkirjaa, ja on erilaisia kenttä- ja ryhmäkursseja.
Opiskelijat itse voivat myös muodostaa tämmöisiä opintoryhmiä, mutta niitä on myös joillakin kursseilla. Opintoihin kuuluvat harjoittelut, maatalous- ja puutarhaharjoittelu, mutta myös muunlaisia harjoitteluja voi tehdä kotimaassa ja kansainvälisesti. Ja sitten toki kaikessa opiskelussa on myös tätä itsenäistä osuutta. Mitä erityistä sitten on juuri meidän kandiohjelmassa? No ainakin se, että me olemme ainoa yliopistotason koulutusohjelma Suomessa. Eli vain Helsingissä, Helsingin yliopistossa voi tätä opiskella. Mikä sun mielestä on ollut parasta Viikissä? Viikissä on ollut ehdottomasti parasta se meidän koko alan yhteisöllisyys ja ne erittäin laajat opiskelumahdollisuudet ja se, että meidän kurssit on ajankohtaisia koko ajan. Jep.